Petroskoin alueella kulkuneuvojen määrä kasvaa vuosittain valtavasti ja parkkitilojen vähyys on vuosi vuodelta vaikeampi ongelma. Kaupungin hallintoelimet ovat keskittyneet tämän ongelman ratkaisemiseen. Se koskee ensisijaisesti Petroskoin keskustaa. Suurin uudistus tapahtuu Engelsin kadulla. Viime aikoina kadulle ilmestyi useita palvelukohteita, kahviloita ja kauppoja, siksi se oli ylikuormitettu parkkeeratuilla autoilla. Kadulla aloitetut työt ovat kuumimmillaan. Tietä levennetään ja sen myötä saadaan kymmeniä uusia parkkipaikkoja. Engelsin kadulla me järjestetään yli 100 lisää parkkipaikkaa. Ja tärkeä on se, että myöskin näitä parkkipaikkoja voisivatkin käyttää asukkaita, jotka asuvat täällä lähipaikkaa. Todennäköisesti, kun rakennettiin kaupunki ja ennen kaikkea Petroskoin keskustasta, ei kukaan vielä tiennyt, että se nyt sen auton määrä niin lisääntyy. Ja se lisääntyy myöskin joka päivä ja joka vuosi. Melkein jos katsotaan statistiikka. Melkein jokaisella perheellä nyt on yksi, joskus on kaksi autoa. Ja se koskee myöskin ennen kaikkea keskustasta. Parkkipaikkojen määrää lisätään myös Gertsenin ja Karl Marxin kaduilla. Esimerkiksi ennen Gertsenin kadulle mahtui noin 4 parkkeerattua autoa. Remontin jälkeen pysäköintitilaa lisääntyy huomattavasti. Karl Marxin kadulle järjestetään yli 50 parkkipaikkaa. On merkittävä se, että nyt tavallisetkin kaupunkilaiset voivat vaikuttaa kaupungin hallintoelimien vetämään parkkipaikkapolitiikkaan. Vielä yksi tärkeä kysymys ratkaistiin aivan viime aikoina. Se koskee Petroskoin teiden korjaustöiden lisärahoitusta. Uudilainen Aleksandr Petrovic, hän vahvisti, että vielä lisää rahoitusta Petroskoin kaupungille, nimenomaan tien remontille. Se nyt on vahvistettu lisää 350 miljoonaa ruplaa. Lisärahoituksen myötä saadaan kokonaan korjatetuksi Sotmannin kadun, joka oli surkeassa kunnossa. Kaikki tiedot tänä vuonna korjattavista kaduista löytyvät Petroskoin kaupungin hallinnon ja kaupungin valtuuston nettisivuilta. Reino Rugeff, Ivan Trofimov, Aleksandr Gluskovits, Karjala Petroskoista.